Onko kiva esittää sitä sä jätät hajujäljin kappaletta? Joo. Henri, onko tosi vaikea olla ajattelematta, mitä puhuu, kun räppää? Musta tuntuu, että usein kun räppää, vaikka live-tilanteessa, niin sitä ajattelee nimenomaan kaikkea muuta kuin sitä, mitä räppää. Esimerkiksi, onko maksanut sähkölaskun, mitä aikoo syödä keikan jälkeen. Ruokalistat on sellaisia, mitä tulee usein ihan oikeasti mietittyä silloin samalla kuin räppää. Alistavatko alfa-urokset sinuakin puistossa? Alfa-urot alistavat kaikkia puistossa. Haukut entisiä parittelukumppaneita kappaleissasi. En hauku. Oletko koira? Mitä? Olenko koira? Koska olet räppäri, niin voisitko tehdä minusta nyt räppibiisin? Thank you.